päivää. Minulla on tässä haastateltavana Titanicin kapteeni Edward Smith. Ensimmäiseen kysymykseen. Montako suomalaista laivassa on? No, täällä on noin 63 suomalaista. Selvä. Millä merellä laiva seilaa? Laiva seilaa Pohjois-Atlantin valtamerellä. Kuinka paljon teillä on pelastusveneitä uppoamisen varalta? Tämä on uppoamaton laiva, mutta meillä on noin 20 pelastusvenettä. Mutta eikö se ole liian vähän, kun matkustajia on 2223? Kun tämä on uppoamaton laiva. Selvä. Kiitos haastattelusta. Hei, tänään haastattelen professori Margareetta, joka on tutkinut Titanicin uppoamista. Montako upposi? 1500. Miten ihmisiä olisi saanut pelastettua enemmän? Pelastusveneet olisi lastattu täyteen. Minä vuonna Titanic upposi? 1912. Kiitos.